Moikka! Haluan teille vanhemmille nyt antaa muutaman vinkin, miten te voitte tukea lastanne siinä lapsen kielen kehityksessä. Ja haluan jakaa tämän videon nyt kahteen osaan siten, että puhun aluksi, mitenkä voi tukea siinä koulupolulla, kun se on se kieli tullut sinne lukujärjestykseen, että vaikka englanti tai ruotsi tai joku muu kieli. Niin eka puhun siitä ja sitten tokana puhun siitä, että miten te voitte tavallaan tehdä siitä lapsen niin kuin, ympäristöstä kaksikielisen taikka kolmikielisen. Mutta eka, miten voi tukea lasta siinä koulumaailmassa niin sanotusti. Ajatellaan vaikka ihan sitä kielioppia, sanoja, niin lapsilla on yleensä kirjat, niin te voitte vanhempana olla kiinnostuneita siitä, että mikäs tämä on tämä enkun kirja tai ruotsin kirja, ja itse vähän katsoa sitä ja tavallaan vähän itse niin kuin opiskella siinä. Ja se voi niin kuin herättää sitä lapsen mielenkiintoa myös siihen kieleen. Et lapsi voi katsoa, että mitäs toi tekee oikein. Et siinä voi tulla jotain tämmöistä. Ja sitten ihan, jos ajatellaan sitä kielioppia tai sanoja, niin niitä voi sitten niin kuin lukea. Et lukee suomeksi ja sitten lapsi vaikka miettii, että mikä se oli englanniksi ja toisinpäin. Niin niitä sanoja voi harjoitella tällä lailla. Lauseita, niin niitä voi kanssa harjoitella, että niitä luetaan yhdessä. Kirjoitetaan vaikka yhdessä paperille. Ja sitten on myös applikaatioita, niin kun, joita voi ladata kännykkään ja niillä voi pelata sitä kieltä niin sanotusti voi pelata. Että vaikka Duolingo tai joku muu vastaava applikaatio, niin se voi auttaa myös siinä. Mutta sanoisin näin, että läksyjen teossa, sanojen harjoittelemisessa, sanakokeisen lukemisessa, niin että ollaan sen materiaalin kanssa, koska koulussa se perustuu aika paljon ne kokeet ja niin päin pois, niin ne perustuu siihen, että mitä siinä kappaleessa on ollut, niin niitä sitä opettaja kysyy ja pitää sanakokeita niistä tuosta kappaleen sanoista ja sen myötä tulee se arvostelu sitten, että miten se lapsi on siellä sitten niin kuin suoriutunut. Ja vanhempana tosiaan voi olla kiinnostunut silleen, että niin kuin tekee vähän niin kuin keinotekoisesti sitä asiaa, että no niin, ota nyt kirjat täältä ja katso, minkälainen enkun kirja sulla on. Niin kuin, jos et millään tavalla ole kiinnostunut, niin yrität tehdä tavallaan keinotekoisesti semmoinen pieni kiinnostuneisuus ja sitten siinä voi tullakin sitä oikeita asiaa. Sä itsekin vaikka kiinnostut sitä kielestä ja haluat vaikka alkaa opiskella sitä kieltä, mutta niin kun, jollain tavalla se täytyy saada semmoiseksi, jos se ei ole niin kun, lapselle niin sanotusti luonnollista tai se ei tunnu hyvältä joku kielenopiskelu, niin sitä voi niin kun, yrittää tuollaisilla pienillä jutuilla. Ja sitten sitä voi vaikka nimetä lapuilla, voi vaikka kirjoittaa jotain lappuja telkkariin tai jääkaappiin tai johonkin eteiseen laittaa jotain lappuja, että niin kuin, mikäkin on, mikä on hattu tai hanskat tai niin päin pois sillä kielellä, niin sekin voi olla semmoista vähän niin kuin keinotekoista. Joo, mutta tommosia pikkujuttuja, niitä voi niin kuin ajatella, että luetaan yhdessä ja katsotaan vähän yhdessä niin se voi auttaa. Sitten se seuraava asia, niin se luonnollisesti, tavallaan puhutaan niin kuin omaksumisesta, miten se lapsi omaksuu. Vähän niin kuin me ollaan omaksuttu se meidän äidinkieli, niin se ollaan omaksuttu siten, että me ollaan kuunneltu aika monta vuotta sitä kieltä ensin. Ja sitten ollaan ruvettu puhumaan niin kuin lapsen kielen kehitys sieltä syntymästä ja ennen syntymää, niin se on se luonnollinen. Se tavallaan se, mikä on niin kuin ihan ensikielen juttu. Niin sen toisen kielen tavallaan sen omaksumiseen ja siihen oppimiseen, niin alat käyttämään sitä kieltä siellä kotona. Ja nyt täytyy muistaa sitten, että jos lapsi on vanhempi, niin hän tarvitsee apua siinä kääntämisessä. Koska yhtäkkiä, jos se vanhempi alkaa puhumaan sitä vierasta kieltä ja se lapsi on vaikka 7, 8 tai vanhempi, niin hänellä tulee semmoinen, mitä toi nyt tekee toi mutsi, että
nyt saa hävetä niin kuin silmät päästä. Mutta siinä voi niin kuin tulla, että kotona vaikka, että jos sä rupeat käyttämään sitä vierasta kieltä, niin sit sä voit vähän niin kuin kääntää sitä. Ja sitten kun sä teet sitä useimmin ja se on jatkuvaa, niin se, kyllä se, tavallaan se lapsi sen omaksuu ja se oppii ne jutut sieltä. Mutta siinä täytyy pientä strategiaa käyttää. Esimerkiksi ihan vaikka ruokailutilanteessa tai jos sä et lähetään jonnekin, niin voidaan sanoa jotain, että bye bye, let's go. Niin kuin tämmöisiä juttuja, niin ne sitten voi automatisoitua itselle ne asiat ja sitä myötä ne lapset voi sen omaksua ja oppia sen kielen pikkuhiljaa tällä tavalla. Sitten jos puhutaan että vähän niin kuin nuoremmista, ihan vaikka vastasyntynyt lapsi ja 1, 2, 3-vuotias, niin sitten käyttää vaan sitä kieltä. Sanoo ja puhua sitä vierasta kieltä. Ja sen voi ottaa mukaan toimintoihin, käskyihin, iltatoimiin, nukkumaan menojuttuihin, lauluja, leikkejä sillä vieralla kielellä. Ja itse ei tosiaan tarvi osata sitä kieltä täydellisesti. Minä olen puhunut omalle lapselleni ranskan kieltä hänen syntymästään asti ja vähän aikaisemminkin. Ja itse olen kanssa ranskan kielen opiskelija. Ja eikä mun kielitaito ole täydellinen. Mutta tässä vuosien varrella oma kielitaito on kehittynyt ja sitten huomaa, että lapsen kielen ranskan kielen taito on myös kehittynyt, koska hän on sen omaksunut minulta. Ja minä olen tietoisesti tehnyt asioita tietyllä tavalla, että se omaksuminen tapahtuisi. Eli mä oon yrittänyt saada niihin toimintoihin ja tähän arkeen sitä kieltä mahdollisimman paljon. Ja se ei poissulje sitä, että minä en puhu sitä suomen kieltä. Totta kai mä puhun suomeakin. Ja Mutta se on jotenkin mielenkiintoista, että tosta voit mennä katsoa vaikka videoa. Niin se vaan se lapsen kielen, se vaan omaksuu sen. Et sitä vaan niinku itse pitää niinku vaan pyrkiä puhumaan sitä vierasta kieltä. Mutta siinä on se ero. Jos se lapsi on niinku vanhempi, niin siinä voi tulla vähän eka semmoista ristiriitaisuutta. Siinä voi tarvita sitä, että sitä kääntää vähän sitä kieltä sitten ja selittää sille lapselle niitä asioita. Mutta sitten kun se on pienempi, niin sitten vaan puhua ja sanoa niin se voi lapsi vaan ymmärtää sen, että tässä kontekstissa, tässä kohdassa äiti sanoo näin, niin se vaan omaksuminen tapahtuu. Ja se on ihmeellinen asia kielissä, että niin kuin ensikielessä varsinkin, niin se toistojen kautta niin sanotusti. Joo, mutta tämmönen video. Vähän niin kuin sitä, että jos ajatellaan jos niin kuin yleistä asiaa ajattelee, niin opiskelu, oppiminen, se tarvii monenlaisia asioita. Motivaatiota, keinoja, tavallaan työkalupakki täytyisi olla semmoinen, että siellä löytyy niitä asioita, miten kieltä opiskellaan. Ja koulumaailma on just se asia, että jos sitä ruvetaan sitä kieltä niin kuin opiskelemaan, niin sen lapsen kyky opiskella, niin siinä voi olla niitä ongelmia. Ja niin kuin siinä eka pätkällä sanoin just, että sitä voi niin kuin vähän vanhempana sitten auttaa ja sitten taas, jos ajattelee tätä toista tapaa, että sä tuot sen kielen niin kuin luonnollisesti sinne arkeen, niin sekin varmasti tukee ja kummatkin tukee toisiaan niin sanotusti. Joo, tämmöisiä ajatuksia tästä. Ei mitään, tää on Easy Finnish-kanava ja täällä tykätään puhua kielistä. Juu. Anteeksi. Pistä kanava tilaukseen, kommentoi. Voit liittyä kanavalle ja niin päin pois. Okei, jees. Moi moi.